Terve taas! Minä kun tilasin tämän uuden puhelimen OnePlus 7T, niin siinä jo tilatessa tein sellaisen havainnon, että tässäkään puhelimessa, niin kuin monissa, niin kuin ei monissa muissakaan nykypuhelimissa, niin ei ole kuulokeliitäntä. Niin mä sitten ajattelin, että tilaan langattomat kuulokkeet ja niin minä tilasin. Se ajatus oli siinä mielessä vähän outo, että mä en muista, että olisin koskaan kytkenyt puhelimeen kuulokkeita, kun mä en puhelimella juuri kuuntele musiikkia. Joskus näin on varmasti tapahtunut, mutta en kyllä muista milloin. Siitä on aikaa kauan. Joskus kännyköiden alkuaikona ehkä. Alkuvuosina sitä on tapahtunut joskus esihistoriassa. Mutta sitten se ajatus kuitenkin lähti. Tässä ei ole kulkeliitäntää, jonka tähänkin kyllä saisi adapterilla. Mutta kun ei ole kulkeliitäntää, niin tuli sellainen ajatus, että jospa tilaan langattomat kuulokkeet. Ja niin minä tilasin Sonyn HearOn 2. H.Earon 2. Onko tuo sitten H.Ear vai Hear? HearOn 2. Nämä tunnetaan myös nimellä, joka täältäkin löytyy, niin 2VH-H900N. Melkoisia nimihirviöitä näillä joskus on. Eli katsotaanpas, mitä tää loota sisältää ja saako nämä kytkettyä sitten kännykkään tai muihin laitteisiin. Erikoinen loota. Täällä lukee pohjasta avataan täältä. Minä tilaisin nämä Power. Onko se power.fi verkkokaupasta? Power kuitenkin. Hinta oli 129 euroa. Toki taas kävin lukemassa arviointeja ja arvosteluja ensin. Ja se 129 euroa oli alin hinta, minkä sillä hetkellä löysin. Varmaan ihan hyvä hinta oli. Noniin, tulihan se siellä. Arvioin, että näistä on ollut positiivisia, niin sitten päätin tilata. Siinä on vähän QR-koodia tuonne sovellukseen. Ja täältä löytyy kokoon taitetut. Sitten täällä on piuha, tuommoinen perinteinen kulkepiuha, eli nämä saa piuhallakin kytkettyä. Siinä on jotain ohjevihkosia. Avataan tällainen miesmäisesti nämä. Siinä on USB-piuha. Tässä on taitaa tietysti jonkinlaiset akut on, koska se toimii langattomasti. Niin akut on siellä, niin tämä on latausta varten. Ja tuossa on tämmöinen perinteinen piuha. Irrotetaanpa sitten tuosta. Täällä on muuten vielä tuommoinen suojapussi. Jossakin arvostelussa vähän sitä moitittaa, että olisi ollut kivempi, kun olisi ollut sellainen kotelo, suojakotelo, ei pussia, on semmoinen kuin kova rakenteinen kotelo. Niin olisi ollut mukavampi kuljetella mukana ehkä sitten. Nyt taittuu kasaan. Napsahtaa tuolla ja lukittuu. Mukava oloinen pehmuste. Täällä on merkki R ja L, eli right ja left. Tulee näin päin. Hyvin istuu näin pikaisesti. Nämä on tällaiset vastamelukuulokkeet. Elikkä näissä on semmoinen ominaisuus, että pystyy vaimentamaan muita ääniä, että kuulee vain sen musiikin, mikä näistä sitten kuuluu.
Minä olisin yritänyt kytkeä tämän tonne vaikka tuohon kännykkään ja katsotaan sitten miltä näyttää. Nämä oli mulla nyt latauksessa tuossa hyvän tovin. Ei niitä ehkä olisi tarvinnut ladata, mutta latasin. Tässä ei tullut varsinaisesti mitään laturia mukana, mutta se piuha tuli. Eli täytyy ladata vaikka tietokoneen USB-liittimestä tai jollain USB-laturilla, niin kuin meikäläinen. Latasin nämä tuossa hyvän tovin ja sitten sain kytkettyä tämän kännykkään. Asensin sen ohjelman ensin, kun sen tuolta Play-kaupasta kaivelin. Asensin sen ohjelman ja siinä hyvin ohjeistettiin kytkemään. Ja pystyi kytkeen niin kuin Bluetoothia räppäämällä tai sitten tuolla NFC:llä. Sekin kytkee sitten lopulta sen Bluetoothin kautta toki, mutta NFC:llä pystyy lähilukemaan, niin se saman tien sitten löyti sen kytkennän, eli kätevä sillä lailla, jos puhelimessa on se NFC. Mutta vaikka ei olisikaan, niin kyllä sen pystyy sieltä kytkeen sitten ilman sitäkin. Ei ongelmaa siinä. No niin, katsotaanpas tästä vähän lähempää, mitä täältä sitten löytyy. Tämän näköinen on se ohjelma. Näkyyköhän se siellä ruudulla miten. Täälläkin tuo VH-H900N näille annettu nimeksi. Tuossa on tuo vastamelu-homma, eli täältä voi säätää sitä. Siinä on kohinavaimennus tai tuulimelunvaimennus tai ympäristöääni. Jos valitte tuo ympäristöääni, niin silloin pitäisi esimerkiksi ihmisten puhe kuulla vähän selvemmin läpi, sen musiikin läpi. Mitä nyt testailin, niin se oli ihan ok. Ei näissä tämä niin kuin paras mahdollinen tämä on, mutta on ihan ok. Sitten tuossa on tuommoista tila-ääntä. Tila-ääntä voi valita. Mutta tässä on sillä lailla, että jos haluaa vaihtaa niin esimerkiksi joku areenan tänne rockikonsertin äänen, niin pitää vaihtaa sitten tuo äänenlaatutila. Nyt mä en sitä halua vaihtaa. Äänenlaatutila on täällä alimmaisena tai melkein alimmaisena. Niin, siinä on kaksi vaihtoehtoa. Äänenlaatu etusijalla ja vakaa yhteys etusijalla. Eli äänenlaatu, jos on etusijalla, niin se ääni on paras mahdollinen. Ja taas sitten vakaa yhteys etusijalla, tietysti se yhteys on sitten paras mahdollinen, että se ei katkeile se yhteys. No molempia testasin. Äänenlaatu etusijalla oli tosi hyvän kuulunen ääni. Vakaa yhteys etusijalla. Niin jos soittelin tältä kännykästä tai musaa, niin ihan ok tuntui kuuluvan. Joo, ja sitten pystyi käyttämään noita tilaefektejä ja muita, areenaa ja ulkoilmakonsertteja ja sellaista. Mutta sitten kun striimasin tuolta netistä musapalvelusta musiikkia tuolla tällä, missä äänenlaatu on heikompi, niin oli kyllä hetkittäin aika surkea suorastaan se äänenlaatu. En ihan järjettömän surkea, mutta tuota semmoista kopsetta ja natina ja ihmeellisiä ääniä. Mä varasti pian tuo äänenlaatu etusijalla ja noita efektejä ja sitten pian. Tosin tuo taajuuskorjauskin tuntuu olevan vaan niin, että jos haluaisin jotain vaihtaa kirkkaampaa, niin se heti vaatii vaihtamaan tuon vakaa yhteys etusijalla. Tuossa näkyy korva. Tässä oli semmoinen jännä ominaisuus, että kun tämä asennetaan ohjelma, niin tässä on semmoinen joku 360 tilaa ääni näissä kuulokkeissa, niin se oikeasti pyysi kuvaamaan kummankin korvan. Siis mun piti oikeasti kuvata kumpikin korva ja se analysoi sitten sen perusteella, minkälaiset tilaa äänet se tekee, tai niille asetukset parhaaksi. Enpä ole moistakaan enää. Mutta sitten vaihdetaanpas kuvakulmaa pikkas. Vasemmassa kuulokkeessa on tuo perinteinen piuhaliitäntä ja sitten USB-liitäntä latausta varten. Sitten siellä on virtakytkin ja sitten on tuo vastamelukytkin. Se voi tuosta laittaa päälle tai pois. Tässä oikeassa kuulokkeessa on sitten tämmöinen hipaisu tai kosketuslevy, joka ei mitenkään tuosta erotu tuosta kuulokkeesta kyllä sen kummemmin. Se toimii sillä tavalla, että jos täältä nyt laitetaan musiikkia kuulumaan, joka ei tietysti sinne nyt kuulu teille, koska se on kuullut tuota kuulokkeista, niin tästä jos laittaa alaspäin, niin äänenvoimakkuus pienenee. Tuolla näkyy kännykän näytöllä. Jos laittaa ylöspäin, äänenvoimakkuus kasvaa. Sitten jos mä napsautan tätä niin kaksi kertaa, niin se menee paussille.
Ja taas kaksi kertaa musiikki jatkaa soimista. Erittäin kätevä. Sitten jos mä laitan eteenpäin, niin siirtyy seuraavaan kappaleeseen. Huomaatteko? Taaksepäin siirtyy sen kappaleen alkuun, mitä se on soittamassa, jos se on kerran sitä soittaa jonkun matkaa, mutta sitten jos laittaa uudemman kerran taaksepäin, niin se siirtyy edelliseen kappaleeseen. Tuolla hipasemmalla voi säätää. Vähän totuttelua kylläkin on sitten, kun se on tuossa päässä, että mihin sitä tuolla sormella tökkiin. Sielläpä se toimii. Aika hyvin. Äänen laatu on näissä kyllä ihan mun mielestä todella hyvä. Mulla on ollut semmosia tämmösiä kuppikuulokkeita aiemminkin pari kappaletta. Ne on semmosia 50€ hintaisia ja nämä oli 129. Markkinoille tullessaan paljon kalliimmatkin. Äänenlaatu on kyllä ihan vallan mainio. Testasin tuossa myös kytkeä läppäriin. Toimi erittäin hyvin, kun Bluetooth-läppärissäkin soitin YouTubesta musaa. Laitan listan sieltä pyörimään, niin toimi tuo hipasulevykin sitten samalla tavalla, että volyymea pystyi säätämään, äänenvoimakkuutta ja pääsi seuraavaan biisiin ja edelliseen ja pystyi pysäyttämään ja jatkaa. Erinomaista. Sitten soitin yhden puhelunkin näillä. Niin tässähän on mikkikin. Jossain kohtuussa onkin tuommoinen reikä. Tuolla ilmeisesti on sitten joku mikki, niin puhelukin toimi erittäin hyvin. Nämä päässä senkin pystyi sitten lopettamaan kaksi kertaa läpsäyttämällä tuota levyä. Ainoa vaan, että mulla oli tuo melunappi niin kuin päällä. Mikä se ympäristön melu oli ehkäisty, niin eihän täällä mitään melua toki ollut, mutta mä en omaa ääntäni tahtonut sitten oikein kuulla kunnolla, kun puhun sinne. Vastaanottaja ääni kuuluu hyvin täältä, niin olisi ehkä se pitänyt napsauttaa pois päältä, niin olisi oma äänikin kuulunut paremmin, mutta menin toi ihan ok. Ihan mallikkaat kuulokkeet kyllä on, täytyy myöntää. Nyt pitäisi vaan tuonne perus PC-pöytämyllyllekin ehkä asentaa sitten Bluetooth-vastaanotin, että saisi sinne kytkettyä, niin noissa etäpalavereissa sitten kätevän, kun ei piuhat roiku. Voi niitä tietenkin tuolla läppärilläkin tehdä, eikä sinne mitään. Mutta noin. Kyllä näitä nyt uskaltaa suositella. Ihan jees.